pienet kädet, pienet jalat, kaunis pieni pää, nukkuu kuoleman unta. Sai nähdä päivän valon, muutaman päivän. Sai maistaa rakastavan äidin rintaa ja tuudittautua levolliseen uneen turvallisen isän sylissä. Miksi jo nyt? Miksi nukkuu tuo pieni lapsonen? Nuo kauniit huulet, nyker nenä ja pienet korvat. Miksi nukkuu jo tuo kulta lapsonen kuoleman unta? Pienet kädet, pienet jalat, kaunis pieni pää nukkuu kuoleman unta. Ei saanut nähdä päivän valoa, vain muutaman kuukauden kasvaa äidin kohdussa sai. Rakastava äiti, pienen elämän sisällään sai tuntea kasvavan, ja ehkä tuo turvallinen isä tuntea jalan ensiliikahduksen. Yhtäkkiä kaikki takana on vain, ei liiku enää pieni lapsi. Jo nukkuu kuoleman unta. Miksi? Oi miksi pois otit lapsen rakastavilta, häntä odottaneilta, etkä päivääkään hälle suonut? Pienet kädet, pienet jalat, kaunis pieni pää odottaa heräämistään, vaan ei anneta hänen päivän valoa nähdä. Murtunut äiti riistää pienen elämän alun, ei salli päivääkään. Voi äitejä, jotka antavat riistää hengen pieniltä lapsilta sisällään. Antavat hukuttaa tuon pienen elämän alun, jolla on jo pienet varpaat ja sormetkin. Monet ottaisi, vaan eivät saa. Pois kuolee pieni lapsi ilman päivääkään. Antakaa tänne, antakaa. Älkää antako kuolemalle lastanne. Voi Jumala, anna heille anteeksi. Anna meille anteeksi. Kuinka kaukana olemmekaan rakkaudesta.